Moikka! Mä oon ratkaisukeskeinen valmentaja Mari ja tänään haluaisin jutella sun kanssa siitä, mikä on mun mielestä kaikista voimakkain lahja, jonka sä voit itse itsellesi antaa. Tämä aihe, josta mä haluan tänään puhua, on sellainen, että se voi hyvinkin aiheuttaa semmoista sisäistä vastustusta. Mutta suosittelisin katsomaan tämän videon rohkeasti ja avoimin mielin loppuun asti. Tällä videolla mä aion puhua anteeksi antamisesta. Ja mun mielestä tosiaan se on semmoinen kaikista suurinta muutosta elämässä mahdollistava asia. Ensin pitäisi varmaan ihan määritellä se, että mitä se anteeksi antaminen ei ole. Se ei ole sitä, että kielletään tai selitetään se, mitä on joskus aikaisemmin tapahtunut. Se ei ole myöskään sen koetun vääryyden unohtamista. Se anteeksi antaminen ei myöskään tarkoita sitä, että ne teot olisi olleet oikeutettuja, eikä sitä tarvitse selittää, että joku on toiminut pakon edessä ja sillä ei ollut mitään vaihtoehtoa. Sekään ei tavallaan liity siihen anteeksi antamiseen mitenkään. Se anteeksi antaminen ei myöskään tarkoita sitä, että sun pitäisi palauttaa se ihmissuhde ennalleen aikaan ja tilaan ennen sitä tapahtunutta asiaa. Sitten varmaan voisi myös keskustella, että koska ei ole oikea aika anteeksi antamiselle, niin siihen on ainakin kaksi näkökulmaa. Silloin, jos se varsinainen, sanotaan nyt vaikka kaltoinkohtelu tai väärinkäytös jatkuu edelleen, niin silloin ei ole oikea aika anteeksi antamiselle. Ja anteeksi antamiselle ei ole myöskään aika silloin, kun sä et vielä koe olevasi prosessissa niin pitkällä, että sä olisit valmis siihen. Mutta sitten on semmoinen tosi tärkeä kysymys, että miksi olisi kuitenkin ihan oma itsensä takia hyvä pystyä siihen anteeksiantoon, kun se tilanne on menneisyydessä ja sä tunnet prosessissa päässeesi siihen pisteeseen, että aika voisi olla ajankohtainen. Niin tähän mä haluaisin sanoa, että se anteeksi antamisen syy on tavallaan todella itsekäs positiivisessa mielessä. Se on semmoista työtä, jonka sä teet oman sisäisen mielen rauhan eteen. Et sä tee sitä sen toisen ihmisen takia. Sä teet sen ihan itseäsi varten, jotta sä saavuttaisit mielen rauhan ja pystyisit laskemaan irti siitä menneisyyden taakasta. Eli mitä se anteeksi antaminen todellisuudessa sitten oikeastaan on? Se on sellainen prosessi, jossa on erilaisia vaiheita. Ja siihen vaiheeseen kuuluu myös semmoinen niin sanottu uhrivaihe. Silloin on tärkeää antaa tilaa niille omille tunteille ja muistelulle ja käsittelylle ja kokemuksille ja sen asian purkamiselle. Ja se ottaa omaa aikansa. Ja ennen kuin sä oot pystynyt tämän uhrivaiheen ja purkamaan sen tavallaan tilanteen läpi itsellesi sopivalla tavalla, niin ennen sitä sä et yleensä ole valmis siihen anteeksi antamiseen. Mutta se prosessi tosiaan etenee ja toivottavasti säkin pystyt pääsemään siihen pisteeseen, jossa sä näet sen anteeksi antamisen mahdollisena. Mä ymmärrän nyt oikein hyvin, että jos sun ajatusmaailma ei oikein ole vielä tämän kaltainen, niin tää mun kertoma voi todellakin aiheuttaa vahvaakin vastustusta. Mä haluaisin nyt tosiaan täsmentää uudestaan, että sä teet sen anteeksi antamisen itseäsi varten, et sitä toista henkilöä varten. Sun ei oikeastaan edes tarvitse kertoa sille toiselle ihmiselle, että sä oot antanut anteeksi. Se on semmoinen sisäinen työ, jossa sä itse teet itsellesi hyvää. Se on ihan tutkittua ja todistettua, että anteeksi antamattomuus, niin sillä on ihan fyysisiäkin semmoisia vaikutuksia, ei-positiivisia fyysisiä vaikutuksia ihmiseen. Ja se, että sä tosiaan pystyt laskemaan irti siitä tapahtuneesta, niin se keventää sun omia harteita. Se tekee sen, että sun olo helpottuu. Se on ihan tutkittu, että se anteeksi antamisen myötä ihmisen olo tulee tosi paljon helpottuneemmaksi. Tälleen vertauskuvannallisesti voisi sanoa, että jos joku vaikka heittää sua tahallaan tulisella hiilellä, niin se, että sä et anna anteeksi sitä tapahtunutta, on ihan kuin se, että sä nostaisit sen tulisen hiilen siitä maasta ja haluaisit pitää sitä kädessä. Sä et halua laskea siitä tapahtuneesta irti, mutta kukaan muu ei oikeastaan kärsi siitä kuin sinä itse,
se sun käsi palaa sen tulisen hiilen kanssa. Ja mun mielestä tää on aika hyvä vertauskuva siihen. Ja sit kun sä lasket irti siitä tulisesta hiilestä, niin sun olo rupeaa helpottumaan. Ja tässä anteeksi antamisessa on 2 näkökulmaa. Anteeksi antaminen muille ja anteeksi antaminen itselle. Ja sitten voidaan miettiä, että kumpi on yleensä helpompaa. Eri ihmisille se voi olla eri lailla. Musta tuntuu, että mulle on ollut paljon vaikeampaa antaa anteeksi itselle. Mutta varsinkin, jos sä nyt rupeat käymään tätä asiaa läpi siitä näkökulmasta, että mitä se tarkoittaa, että sä itse antaisit anteeksi itsellesi jotain, mitä sä oot tehnyt menneisyydessä, niin sehän on sellaista myötätuntoa ja ymmärtämistä, että silloin sä oot ollut sellainen kuin sä oot ollut, sä oot tiennyt sen, mitä sä oot tiennyt, ja sä voit nyt ehkä tietää ja osata toimia paljon paremmin. Niin suhtautuu myötätuntoisesti siihen, että olet muuttunut ja kasvanut ja kehittänyt, etkä syyllistä enää itseäsi siitä, mitä olet joskus tehnyt vähemmillä tiedoilla ja taidoilla. Niin tämä voi olla semmoinen ajatus, mikä helpottaa ehkä sit sen havainnollistamista, että miksi se olisi ihan merkityksellistä antaa anteeksi sekä itsellesi että niille muille. Se on siitä menneisyyden taakasta irtipäästämistä, jotta ne sun vaikeat tunteet ei enää kahlitsisi sua tässä päivässä. Ja mä ajattelen asiaa niin, että olen matkan varrella kuullut kehittyneemmiltä, jos nyt näin voi sanoa, ihmisiltä asioita. Ja siinä kohtaa ajatellut, että no joo, en ole samaa mieltä yhtään. Ja se on ihan ok. Mutta sitten myöskin tässä oman henkisen kasvun polun matkalla mä olen joskus havahtunut myöhemmin niihin ajatuksiin, että hei, joku sanoi mulle joskus näin. Ja nyt mä tajuun, mitä se tarkoitti sillä. Ja mun suhtautuminen tähän anteeksiantamiseen on ollut samanlainen. Mun oma elämä on helpottunut aivan huomattavasti, kun mä oon oppinut laskemaan irti omasta menneisyydestä, asioista, joita olen tehnyt, antanut itselleni anteeksi ne. Ja se, että mä annan anteeksi muille heidän tekoja. Mä näen itseni ja ne muutkin ihmiset ihan samanlaisina semmosina kehittyvinä ja keskeneräisinä ihmisinä. Olen myös nähnyt läheltä ihmisen, joka ei ole pystynyt laskemaan siitä omasta vihan ja kaunan tunteesta johonkin tosi kauan aikaa sitten tapahtuneeseen asiaan liittyen. Ja sen asian kanssa on menty sitten ihan hautaan asti, niin sanotusti. Niin se ei kannata. Mä todella suosittelen, että koittaisit päästä siihen sisäiseen mielenrauhaan myötätunnon ja anteeksi antamisen kautta. Eli tosiaan minun mielestä anteeksi antaminen on sellainen kaikista voimakkain lahja, jonka sä voit antaa itsellesi. Lahja sinulta sinulle.